Heipä hei, mä oon Laura Kajaanista ja tää on mun neuleaiheinen video. Ehkä podcast. Mistäs mä aloittaisin? Mulla on vähän huono päivä ollut, koska mulla on flunssa ja mä nukuin tosi huonosti. Ja sitten mun poikaystävällä on lounaalla mämmi brownieita, eikä se suostunut pöllimään mulle sieltä vähäsen, että mä olisin saanut maistaa. Mä en ole ikinä maistanut sellaista ja mä haluaisin. No ei se oikeasti vakavaa. Mutta sitten mulla on juomana tässä tällainen uusi Olvin ananaslimu. Ja mä oon huomannut, että nämä on aika hyviä. Ja mulla tulee tästä mieleen aina, tai ananaslimusta, mun edesmennyt Anoppi, hän kuoli tuossa ihan vasta, oli pari viikkoa sitten, oli hautajaiset. Niin hän aina sitten tykkäsi tästä ei tästä, mutta semmoisesta vastaavasta sokerittomasta ananasjafasta. Ja minä olin sanonut, että ei saa antaa lapsille limuja eikä mitään semmoista sokerista tai mitään herkkuja, niin sitten silloin kun oli ihan pieniä siis. Sitten Anoppi sitten sanoi lapsille, että tämä on keltaista porisevaa, että tämä ei ole limua. Niin sitten monen vuoden päästä kuulin, että ne oli aina saanut sitä keltaista porisevaa siellä. Ei ollut vakava asia, mutta aina sitten tulee ananaslimusta tämä Anoppi mieleen. Mutta joo, tämä on siis, ei ole maksettu mainos, mutta mä nyt on tykästynyt, ja koska tämä on niin kuin lähellä tuotettua, koska olen Kajaanista ja Olvi on Iisalmessa, niin sitä mielelläni sitten kannatan. Sellainen. Pitäisikö mennä sitten neuleisiin? Ihan eka, mikä mulla on, tai siis en kyllä muista tätä järjestystä, mutta tätä te olette nähnyt ennenkin. Tämä on Sheltered, Andrea Maurin tämmönen suunnittelema tämmönen poncho. Ja mä oon neulonut tän Letlopista värissä Galaxy. Ja no, mä laitan tuohon videon nyt enää, että miltä se näyttää mun päällä. Ja tämä oli siis mun tammi-helmikuun aamuteeneulomus, että mä saisin valmiiksi. Niin sain ihan silleen helmikuun lopussa. Me oltiin lähdössä reissuun sitten silloin maaliskuun alussa, niin sain tämän mukaan sinne reissulle. Oli tosi kätevä autossa tämä. Ja ei mulla nyt hirveästi tässä ole sanottavaa. Mä aloitin tämän viime vuoden elokuussa ja nyt sitten sain valmiiksi, että ihan kohtuullisessa ajassa ja olen ihan tyytyväinen siihen. Semmoinen juttu oli, että mulla loppui lanka ja sitten minä yritin täältä Kajaanista metsästää sitä oikeata väriä. Ja sitten löysinkin lopulta semmoisesta Ahappa-liikkeestä, missä myy erilaisia lankoja, niin sieltä sitten ostin. Siellä oli sitä, vaikka myyjä ensin sanoi, että ei ole, mutta sitten se kuitenkin löysi onneksi, niin minä sain tämän valmiiksi. Mulla oli siis tästä hupuusta ihan vähän tekemättä, että sain sitten tehtyä. Ja olen kyllä tykännyt, käytin matkalla tätä ja nyt ihan kotona tässä sohvalla, kun istuskelee, niin mulla aamulla monesti on aika kylmä, niin sitten mä paan tämän päälle ja on kiva, kun saa hupun päähän. Ja muutenkin tämä lämmittää. Yllättävän vähän kutittaakin, vaikka tämä on aika karkeata tämä Letlopi. Islantilaista villaa siis, jos joku ei tiedä. Sitten toinen semmonen, mikä on ollut mulla aamuteeneulontana, on tää. Mä sain tän eilen valmiiksi ja tää on Reflections. Mä laitan tähän videon, niin mun ei tarvi nyt nousta. Niin kun otin äsken videopätkiä ja muutaman kuvan, niin on tosi tyytyväinen ensinnäkin, että sain valmiiksi ja tykkään tästä. Ja kun mä eilen tän pesin ja laitoin blokkautumaan, niin mä blokkasin tosi aggressiivisesti sen. Ja sitten mä huomasin tänään aamulla, kun laitoin päälle, kun se oli kuivunut, että se oli liian leveä. Niin nyt sitten äsken ihan vaan pingotin uudestaan, mutta enemmän niin kuin pituussuunnassa ja höyrytin silleen aika paljon sitä, niin sitten istuu nyt musta paremmin tää. Ja tämä on neulottu Vovosta retrosarjaan. Semmoinen sporttivahvuinen portugalilaista villaa.
ja tykkään. Ja huomasin eilen, kun otin kuvan, että tässä keskellä on tämmöinen raita. Eli mulla oli eri aikaan ostettua sitä vovoa, niin mä sitten olin laittanut jostain syystä, mä olin varmaan, en ollut ajatellut ollenkaan, tai sitten katsonut, että ei niissä ole mitään eroa siinä värissä. Niin ajattelin, että se on ihan hyvä, mutta eilen sitten huomasin, kun kuvaan otin, niin siinä kuvassa se näkyy tosi selvästi, että siinä keskellä menee se raita. Mutta tälleen liveenä se ei niin erotu, että jos, no siellä tässä ehkä nyt näkyy vähän, että tässä on semmoinen tummempi kohta. Mutta ei se erotu niin paljon, että se mua häiritsisi. Joten ei haittaa. Enkä kyllä olisi tehnytkään mitään asialle, koska mulla meni niin kauan tätä neulassa, että meni ehkä noin 1,5 vuotta. Ja sain siis, kun oli, niin mulla oli silleen 2 neuletta, että maalis-huhtikuun aikana näitä vanhoja, mitä haluan saada valmiiksi, niin sitten mä olin päättänyt, että tämän mä haluan saada nyt maaliskuun loppuun mennessä, ja tosiaan maaliskuun viimeinen päivä sitten sain valmiiksi. Ja olen oikein tyytyväinen. Pikkasen on tää, ei ole vielä silleen pehmentynyt, kun tää ei ole mitään merinoa eikä superwashia, niin tää on vähän semmonen tikusteleva, mutta ei kuitenkaan kutita, että mä pystyn ihan hyvin tälleen näin niin kuin paljalle iholle pitämään ja kaulollakin. Ainakin toistaiseksi on tuntunut ihan hyvältä, että se on nyt muutaman tunnin mulla ollut. Et silleen ihan kiva. Ja tämä oli siis Meiju Kallion suunnittelema siitä kontrastikirjasta, tämä malli. Tosi vähän, musta oli Ravelryssä näitä projekteja tähän Reflectionsiin, että olin yllättynyt, että ei ollut sen enempää, vaikka tämä on musta tosi kiva. Mä silloin heti ekana, kun mä sain sen kirjan, niin mä olin sille, että no, tämän mä ehdottomasti haluan tehdä. Tämä on niin kuin symmetrinen ja selkeä linjainen ja niin, tykkään. Jees. Sitten mulla on pari valmistunutta, mitä te ette ole nähnyt aikaisemmin. Eli mä oon nyt sitten, milloinkohan mä pari kuukautta sitten ehkä tein sen edellisen videon, vähän reilu. Niin sitten aloitin ja lopetin myös. Ensin oli tämä tällainen pötkylä. Mä kaipasin jotain ihan tosi simppeliä. Niin sitten tää on ilmanen ohje, eikä tähän nyt varsinaisesti ehkä ohjata tarttiskaan, semmonen kuin Sockhead Cowl, eli tämä on Kelly McCluren suunnittelema. Siis tämä on vaan tämmöinen pötkylä ja resorit kummassakin päässä. Ja mä vähän muokkasin sitä. Mä tein vähemmän silmukoita, koska mä tiesin, että mulla on kuitenkin löyhempi käsiala. Ja sitten tämän toisen pään resorin tein pienemmillä puikoilla. Eli tää, en kyllä muista, olisiko ollut 3. Mulla on tässä tämmönen hieno muistikirja. Mulla on täällä kaikki projektit, kuten on myös Ravelryssä. At Hungerland Knits on se mun Ravelry nimi. Sieltä voi käydä katsomassa kaikki projektit. Ja sitten mä myös pidän tarkkaa kirjaa tälleen näin. Kirjoitan tänne näin. 2,5 puikolla tein se pienempi puikku ja sitten 3 millin puikolla tämä muuten. Ja lankana tässä on Saga Woolin Irja Merino-Sock semmosessa värissä kuin Tipetita. Ja tämä oli joulukalenterissa semmonen, se jouluaaton semmonen iso vyyhti. Eli 100 gramman vyyhti oli siinä tätä. Minusta tosi kivasti tähän asettu nämä värit. Mä ensin mietin, että mitenköhän se menee, että kun se oli silleen tosi monivärinen se lanka ja tämmönen. Ehkä vähän levotonne. Musta tää on kuitenkin tosi kiva. Ei tullut semmosia isoja läiskiä ja vähän tommonen niinku raitahenkinen, mutta ei kuitenkaan ihan silleen selkeätä raitaa. Niin tällainen. Ja laitan tuohon kuvia, koska mä äsken testailin eri lailla, että miten sitä voi käyttää ja huomasin itse asiassa aika kivaa esimerkiksi jos laittaa hatuuksi silleen, että tämän kääntää nurin. Tää siis toimii ihan samalla tavalla kuin muutkin tuubihuivit. Nurin ja sitten tästä keskeltä niin kuin
tekee tämmöisen kiepsautuksen. Ja sitten näin kääntää tän tähän päälle. Ja siitä tulee pipo. Ja tää oli musta tosi kiva silleen. Mä olin ajatellut, että mä laitan tän tonne lahjalaatikkoon. Että mahdollisesti ensi jouluksi sitten, tai jos on muita semmosia juhlapäiviä, että haluaa antaa lahjaksi, niin jälkikasvulle ja muille läheisille sieltä voi sitten, he voivat valita mikä on kiva. Niin sinne olin tehnyt tämän, mutta nyt vähän harkitsin, että otanko itselle käyttöön vai teenkö sitten ihan oman itselle. Tämä on kuitenkin silleen mun makuun aika värikäs, vaikka tässä tätä mustaakin nyt on mukana. Tämmönen oli tämä tosi kiva projekti ja semmonen ihan aivoton, ei tarvinnut miettiä mitään. Sitten toinen oli, tämä oli tavallaan pyyntö. Minun keskimmäisen lapseni kumppani kävi meillä tuossa. Hän asuu Latviassa tai on latvialainen ja tuli meille sitten viikoksi. Ja hän sitten tykästyi tähän mun lapsen kämmekkäisiin, joita mä en ole itse tehnyt, mutta sitten mä kattelin näitä ohjeita, että mitkä olisi, kun hän toivoi, että saisi omat, niin sitten tein tällaiset. Nämä on Kaleesi kämmekkäät, Marika Lepistön suunnittelemat. Tääkin on ilmainen ohje. Ja siis ihan tosi kiva oli neuloa. Semmonen, niin mä tein lyhyemmän, se alkuperäisenä ohjeessa on, että ne olisi ihan pitkät tänne asti, tai johonkin tänne. Mutta hän toivoi vähän lyhyempiä, niin mä sitten tein näin. Nämä on mulle siis isot vähän, koska hänellä on aika paljon isommat käät kuin mulla. Mutta kyllä varmasti sitten sopii. Uskon, että nämä venyy. Mutta mä ajattelin, että mä kyllä itselle teen varmaan ohuemmasta langasta ja pienemmillä puikolla. Tää on Sporttivahvusta Langin. Mulla on tää kirja tässä, niin mä voin tarkistaa. Langin Fantomas. Tollanen lanka. Eli tää on Sporttivahvusta sukkalankaa. Joskus ostin, oli Alessa. Ja ajattelin ihan eri käyttöön, mutta tosi hyvä lanka oli tähän. Ja hän pitää violetista, niin tämä värikin oli sopiva. Niin ajattelin, että voisi itselle tehdä vaikka ehkä mustat. Fingerin vahvuisesta langasta. Ja vähän semmoset niinku ohuemmat. Mutta joo, suosittelen kyllä tätä ohjetta, oli tosi kiva. Tein sillä ohjeen puikoilla, kokoisilla puikoilla. Siinä oli 3 millin puikot tämmöiselle sporttivahvuiselle langalle ja sitten olikohan siinä 2,5 millin puikot suositus sitten fingerin vahvuiselle. Että varmaan jossain vaiheessa teen sitten lisää näitä. Oho! Heilutinko mä nyt sitä? Heilutin ehkä. Ei se haittaa. No, siinä oli sitten mun valmistuneet. Ja sit mä ajattelin, että mä nyt ekana näytän tommosia aloitettuja. Eli mitä mä oon tässä, mä oon tosi maltillisesti aloittanut. No okei, noin 2 oli, mitkä aloitin ja sain valmiiksi. Sitten mulla on 3 muuta uutta aloitettua, joista 2 on täällä. Ja vain 1 on semmonen isompi projekti. Ja se asuu tällaisessa pussissa. Knitting Barberin, en mä muista mikä tämän pussin nimi oli. Mutta mulla on tuolla sain Reginalta tollaisen Hedgehog Fibersin pinsin. Ja tämän ostin semmosesta kässätapahtumasta Kajanissa, kässähippaloilta. Siellä on siis muutakin kuin lankakäsitöitä, niin käsin tehty ja kaikenlaista. Niin tää oli musta tosi hassu ja ihana kissa. Laitoin sen sitten tähän. Mutta tämä on semmonen projekti, että mulla tosi pitkään tää suunnitteilla. Ja sitten nytten, olisikohan se ollut loppuvuodesta, kun Ekottaren Tiia niin sanoi, tai niin oli löytänyt tämän ohjeen ja sanoi, että hän haluaisi tehdä. Ja mä päätin aloittaa sitten Kalin, eli yhteisneulonnan. Ja se on tämmöisestä vähän vanhemmasta lainelehdestä.
Olisiko täällä kuvaa? On varmaankin. Sellainen kuin Kainuu. Tällainen. Eli tässä on tämä sama kirjoneuletta, mitä on semmoisissa Kainuun-lapasissa. Niin sitten hän on ottanut sen tähän näin ja tehnyt tämmöisen paitamallin siitä. Niin tämä on siis nyt aloitettuna mulla. Ja mä voin näyttää, en ole ihan hirveän pitkälle päässyt, mutta johonkin asti kuitenkin. Mä teen siis tälleen, että mulla on tumma pohja. Ja sitten on eri värisiä noita. Mutta mäpä näytän täältä. Mulla on tämä pohjaväri on silkkivuonaa. Tämmönen sinertävä tumma. Tai tässä on niinku tumma harmaata ja sinistä. Olisikohan nuo siniset sitä silkkiosuutta. Eli on kyseessä siis tällainen Jalovillan vuonna yksisäikeinen. Tässä on suomalaisten lampaiden villaa ja sitä kierrätyssilkkiä. Sitten noin muut värit on, mulla on eri värisiä vuonia. Nämä on jämiä. Ja pikkasen on vähän matala tuo kontrasti välillä. Tuossa ehkä näkyy, että ei näy erotu niin selvästi. Mutta tästä on nyt vähän vaikea vielä erottaa, koska on niin vähän. Mutta ei se haittaa, musta on ihan ok tämmönen vähän matalampi kontrasti. Niin. Sitten lisää vuonaa. Sitten keltaista. Tää oli lunttilappu. Idän kehräämön helmiäistä, eli fingerin vahvusta tämmöistä. Tässä on Suomen lampan ja Kainuun-hormasta. Tällaista. Ja sitten tää on vuonojen kierrätys Elsaa. Tää on vähän paksumpi kuin nuo vuonat, mutta mä päätin, että se ei haittaa. Ei aina kaikki on niin justiis. Ja sitten tätä piti vielä, tämä yksi väri puuttui, niin kävin tuolta Ekottaresta sit ostamassa vuonojen sampo. Tää on siis sukkalanka, fingerin vahvunen. Mutta halusin tehdä tämän Kainuun paidan suomalaisesta villasta. Ja sitten mä oon tässä vuosien varrella kerännyt näitä eri lankoja, että mikä voisi sopia siihen. Ja tällainen sitten on tulossa. Ja tätä on välillä sille vähän aktiivisemmin tehnyt. Sille aina muutaman päivän saatan tehdä, tai siis vähän illalla tätä neuloa, mutta sitten nyt en taas ole vähän aikaan tehnyt, kun ei ole sille, tai siis on halunnut tämän saada valmiiksi, tämän Reflectionsin. Ja itse asiassa eilen sain noi kämmekkätkin valmiiksi, koska mä päätin, että mä haluan ne saada maaliskuun puolella. Niin mulla oli eilen semmonen hyvä neuleiden valmistumispäivä. Joo, tämä oli siis nyt semmoinen isompi projekti ja tällä ei ole mitään kiirettä. Se yhteisneulonta muistaakseni oli koko tämän vuoden. Eli ihan hyvinkin voin saada tämän valmiiksi tässä vuoden aikana. Katsotaan miten käy. Ei se tiedäkään onneksi ollut ihan hirveän pitkällä, kun se aloitti vasta, kun mä kävin siellä yksi päivä neulomassa. Niin. Joo. Muitakin siis on siinä. Ja jos joku haluaa osallistua, niin sitten voi laittaa sinne Ekottareen viestiä, että on semmoinen WhatsApp-ryhmä, mihin voi sitten liittyä. En tiedä, onko kaikki kainuulaisia, jotka on siinä. Mutta ihan kiva, että sinne voi laittaa, jos osa on saanut valmiiksi jo ja osa ei. Mutta kuitenkin sille, että voi kannustaa sitten toisiamme neulomaan sitä. Sitten, mihin mä panin sen? Yksi täällä oleva aloitettu on tällainen. Aika yllättävä väri ehkä jonkun mielestä, ainakin minun mielestä.
tästä tulee huivi. Ja mä oikeesti, tai alun perin aloitinkin jo eri huivia. Aloitin Rebecca Clone semmoista Torrin huivia. Mutta mä en saanut siitä, siis mä yritin tehdä se ohjeen mukaan ja se ei vaan niinku toiminut. Ja sitten mä luin Ravelrystä, että on muillakin ollut tosi pahoja ongelmia. Että ilmeisesti siinä on joku virhe siinä ohjeessa. Että en tiedä, mä haluaisin, se on tosi kivan näköinen, mutta en tiedä jaksanko mä taistella. Nyt oli semmoinen olo, että en halua taistella sen kanssa nyt ja ruveta itse laskemaan jotain silmukoita ja levennyksiä ja muita. Että halusin semmoisen ohjeen mukaan tehdä, joka toimii. Niin tämmöisen aloitin. Minäpä näytän, se on myös kirjasta. Onneksi mulla oli hyllyssä tämmöinen kirja. Tällainen. Tätä on 2 kokoa ja tämä teen tätä pienempää kokoa, koska mulla on tässä fingering ja tuo mohair. Tämä on DK-vahvuiselle tehty. Niin tästä tulee semmoinen pikkusen pienempi huivi. Ja otin myös pienemmät puikot, koska mulla varmaan tuo lanka on sitten ohuempi. Mutta Autumn Vibes on tämä huivi. Olisiko täällä muita kuvia? Ja tän on suunnitellut Lucia Ruiz de Aguirre. Jos joku osaa espanjaa, niin voi sitten kiroilla siellä, miten huonosti lausuin. Tämmönen. Ja tätä on ollut ihan tosi kiva neulo. On tykännyt todella paljon. Ja myös osana on toki nämä langat. On tällainen punainen ja tällainen punainen. Eli 2 vähän eri punaista ja sitten niistä yhdessä tulee tällainen. Ja musta toimii tosi hyvin. Tämä merino on Säjewoolin merinosukkaa värissä Red My Old Friend. Eli punainen vanha ystäväni. Ja sitten tuo mohair on Handun Bumblebeetä. Ja en muista mikä väri. Joku punainen se varmaan oli. Ja vähän tämmönen välityö. Ehkä. Mutta olin nyt tosi tyytyväinen, että aloitin tämän ja että mulla oli toi ohje, koska mulla meni niin hermot sen Torrinin kanssa. Ja harmitti ihan tosi paljon ja ärsytti. Koska tuli vaan semmoinen, että onko mä nyt ihan tyhmä, kun mä en tajua tätä ohjetta. Mutta ehkä se ei sit ollut musta kiinni, että se oli oikeasti siinä ohjeessa se vika ja se oli ehkä epäselvä ja jotain. En mä oikein tiedä tarkalleen mikä siinä oli. Oliko siinä oikeasti niinku ihan virhe, että niiden silmunkoiden määrät oli jotenkin pielessä tai joku siinä oli. No niin, semmoiset oli uudet aloitetut, mitä täällä kotona on. Niin mä siis teen, jos joku on uusi täällä, niin mä teen yleensä sillä tavalla, että mä kuvaan täällä, mitä mulla on kotona. Ja sitten, koska mulla mun poikaystävän luona myös on neuleita keskeneräisiä, niin mä sitten kuvaan siellä aina myös pätkän, koska mä en jaksa niitä kuljetella ees takaisin. Koska vietän siis ehkä puolet ajastani siellä poikaystävän luona. Se on vähän niin kuin mun toinen koti. No kuitenkin, jatketaanpas. Täällä on sellainen, mikä on mulla nyt edistettävien listalla, tai siis aamutee-neuleina. Eli haluan tämän saada nyt tässä kuussa valmiiksi. Ja se on tämä Milton. Se on edistynyt. Mä oon laittanut tänne merkin. Mä oon ollut tossa viimeksi, kun on näyttänyt, niin tähän on tullut ehkä semmonen 15 senttiä vähän vajaa. Mä siirrän tämän merkin nyt tänne uuteen paikkaan. Tosin mä uskon, että mä saan tämän valmiiksi ennen kuin mä kuvaan seuraavan kerran, koska mä teen aika harvoin näitä videoita. Tai mä en jaksa silleen. Mä oon yrittänyt ja mulla oli tarkoituksena kuvata tässä aikaisemmin, mutta sitten on ollut hirveästi kaikkea ihmisiä kylässä ja sitten oli reissua ja oli hautajaista ja sitten kaikkea tämmöistä, että ei ole sille ollut rauhallista aikaa kuvata. Niin,
mä katoin nyt tässä tänä aamuna, että mä oon jo aika hyvällä mallilla tässä näin. Että tätä piti olla 50 senttiä. Tää on mulla 20 senttiä. 20, 40. Eli tätä on jo yli 40 senttiä, niin mulla on alle 10 senttiä tätä helmaa enää. Plus sitten tulee resori. Mutta se resori mua ei haittaa. Mua ärsyttää neuloa tätä mohoiria. Siksi tää ei ole edennyt. Mutta nyt mä oon päättänyt, että mä saan tän nyt valmiiksi tässä lähiaikoina. Niin mulla on enää siis tähän vaan se ehkä yhteensä niin kuin 10 senttiä tai vähän yli ja hihat. Ja tässä on tehty valmiiksi sitten tää. Tässä ei ole nappilistaa, kun tässä on tämmönen shaalikaulus, niin se kaulus tehdään tässä samalla. Niin sitten ei tarvii muuta kuin ne hihat vaan sen helman jälkeen ja sitten se on valmis. Ja sitten mä voin nauttia tästä ihanasta villatakista. Kevyt. Tää on nyt niinku kevääksi ja kesäksi on niinku ehkä täydellinen, koska tää on tosi tämmönen kevyt, mutta kuitenkin se vähän sit lämmittää, kun se nostaa mohairia ja villaa. Tämä on nyt sitten. Sitten työstön alla. Tätä mä tykkäsin. Mä siis nautin oikein, kun mä rupesin tätä Reflectionia neulomaan. Mä tykkäsin ihan hirveän paljon tehdä sitä. Ja se oli koko ajan niin kuin vähän jotain silleen kiinnostavaa. Ja sitten mä tykkäsin, tää lanka oli kiva. Okei, vähän säikiintyi, mutta pääasiassa oli tosi kiva. Ja sitten oli uusia tekniikoita vähän ja niin kuin, tää rakenne oli kiva ja silleen. Niin mä tykkäsin prosessista. Paitsi hihojen neulomista. Entäs on aika kapeat hihat ja mä neuloin semmoisella lyhyillä pyöräpuikolla, niin sitten se tuntui vähän. Se tuntui käsissä, kun neuloin silleen pakonomaisesti pari päivää hihoja. Mutta näin. Tässä oli tämä. Ja se on toivottavasti valmis sitten. Sitten mä oon edistänyt vähän tällaista, mikä oli mulla synttärialoitus. En nyt ihan hirveästi. Tuossa on toi merkki, siinä näkyy. Tuossa on ollut viimeksi, kun on näyttänyt ja on saanut tehtyä 5 senttiä ehkä. Tää on Andrea Maurin suunnittelema huppari The Traveler. Tästä nyt ei nyt sen enempää ole sanottavaa. Mä kerron sitten varmaan lisää, kun on sen aika, eli kun tää valmistuu. Mutta halusin nyt näyttää, että on vähän edennyt. Mulla on lankana Kehrättären lieko mustana, eli suomalaista villaa. Ja eipä tästä nyt ole ehkä muuta sanottavaa. Ihan kiva on neuloa sitten aina välillä, kun on sen ottanut. Just semmonen, että kun se on tosi simppeli ja tykkään suomivillaa neuloa, niin sitä on kiva sitten vaan sille joskus kun väsyttää eikä jaksa ajatella, niin sitten voi muutaman rivin tehdä. Mutta tää varmaan menee sinne elokuulle ennen kuin mä saan sen valmiiksi, uskoisin. Sitten tämä olisi sitten tulossa tuon Miltonin jälkeen aamuteeneuleeksi. Mä oon saanut, ehkä mä näytän täältä. Mä oon siis aloittanut tän reilu vuosi sitten. Ja tässä vuoden aikana olen neulonut 2 hihaa. Näin. Ja nyt mä olen neulonut helmaresorin. Ja seuraavaksi mulla olisi vaiheessa, että mun pitää sitä vartalo-osioon ruveta neulomaan. Ja tämä on siis Andrea Maurin LYS Little Yellow Sweater, paitsi mulla green, eli vihreä. Ja nyt vähän tätä on ollut ihan kiva neuloa. Mulla on lankana Ruskanlehden polvartti. Värissä oliivi. Tämä on kakkoslaatusta, mutta se on siis vaan, että se väri on vähän erilainen kuin mitä siinä ykköslaatuisessa. Niin, tästä tulee siis, tää olisi niinku toukokuussa valmistuva toiveena, että saisin valmiiksi. Ja
uskon, että voin saadakin. Tähän tulee sitten kohta kun jatkan tätä, niin tulee tähän eteen semmoinen pitsi ja siinä on jotain pompuloita ja sitten tää on semmoinen niin pieni semmoinen kevyt villatakki. Uskon, että olisi niin kuin kevääksi ihan kivaa ja kesäksi. Riippuu, että minkälainen kesä. Jos on hirveä helle, niin siitä ei ehkä ole kiva laittaa villaa päälle, mutta syksyllä sitten. On silleen näköjään kuitenkin vähän edistellyt kaikkia asioita tai näitä neuleita, vaikka musta tuntuu välillä, että ei mitään tapahdu. Vaikka koko ajan neulo. Sitten on enää yksi täällä. Ja tää oli tarkoitus, että mä saisin toukokuussa valmiiksi, koska mä tein näitä mun poikaystävälle. Ja nämä on siis sukat. Mutta mä oon tehnyt kantapään. Ja on tässä, nyt se lensi. Näitä kiilakavennuksia on tekemässä. Ja mä siis neulon pienellä pyöräpuikolla englantilaisella tyylillä, koska halusin harjoitella sitä. Ja tämä etenee ihan kamalan hitaasti ja mä oon pitänyt tätä niin kuin sänkyneuleena illalla, mutta mä en sitten aina jaksa kuitenkaan illalla neuloa, niin ei se ole edennyt hirveästi. Lankana on Mondim. Tää on siis sukkalanka, jossa ei ole vahviketta ja mä teen näitä mun poikaystäville sänkysukiksi, koska siinä ei ole vahviketta. Mä en halua, että ne hajoaa heti. Mä toivon, että se pitää sitten niitä kotona ja sängyssä, kun hänellä varpaat helposti palelee. Semmonen. Vähän oli se edennyt. Olikohan mä sitä kantapäätä tekemässä silloin viimeksi, kun näytin. Joo, sitten mulla ei tässä kotona olekaan nyt on edenneitä. Että mä sitten siellä jatkan näistä siellä poikaystävän luona. Mutta mä myös haluan kertoa, että mikä mulla sitten ton lysin lisäksi on. Tällainen Kuutar T. Sari Nordlund suunnittama. En ole neulonut nyt tätä, mutta rupean sitten, kun tuo Milton valmistuu, niin sitten tätä työstämään enemmän. Ja tämä kyllä tuntuu ihan tosi ihanalta. Tässä on Malabrikon Susurroko sen nimi on. Joo. Niin. Sitten kunhan mä saan tämän pitsin tehtyä, niin en tiedä paljon siinä on jäljellä. Olisiko puolet? Ehkä. Niin sittenhän siinä nyt ei kauaa kestä, kun on lyhyet hihat ja se helmä vaan sitten. Mutta tämä olisi niinku kesäksi sitten toiveissa mulle alkukesäksi. Ja sitten suunnitelmissa on toki aina, mulla on siis ihan hirveästi suunnitelma, mä ehtin tehdä niitä nyt aina silloin kun mä haluaisin. Mut kesäneuleita. Mä en nyt jaksa kaivella lankoja, mutta mä voin kertoa, että mä haluaisin tehdä sen Houhi Locatellin hipster topin. Laitan kuvan tuohon. Ja sen ajattelin tehdä Knitting for Oliven Pure Silk-langasta. Mulla on sitä jo valmiiksi tuolla odottamassa semmoista pinkkiä ja mustaa. Niin sellaisista väristä ajattelin tehdä sen. Sitten haaveissa on Andrea Maurin Hey Sailor. Semmonen niinku kevyt. Se on niinku puuvilla sekoitelangasta tehty semmonen vähän niinku takki, että siinä on napit, sen saa auki. Mutta sitä voi käyttää joko silleen, että ne napit on takana tai eessä ja silleen se on musta tosi kiva. Niin siihen ajattelin Tynlineä ja sit Holstin Coastia. Eli se Tynline on siis pellavaa puuvilla viskoosisekoitelanka ja Coastissa on noin puolet villaa ja puolet puuvillaa. Semmosia on mulla stashissa ja ajattelin niistä tehdä sen. Voi olla, että se on vasta sit seuraavana kesänä, koska toi hipster on mulla nyt niinku
ehkä ekan. Sitten on toiveissa myös Andrea Maurin Bellicor. En kyllä oikeastaan tiedä, miten se pitäisi lausua. Mutta siihenkin mulla on langat. Ja siihen on BC Garnin semmonen puuvilla. Onkohan se Biobalance se langan nimi. Että ne on kaikki semmosia niinku light fingering vahvuisia. Ja sitten yksi, mikä ei ole kesäneulle, mutta mitä mä oon nyt ajatellut ihan hirveästi. Mä haluaisin nyt aloittaa sen tässä. Itse asiassa mulla olisi jo lupa aloittaa. Mä oon itselleni antanut luvan, että kun mä saan tämän Reflectionin valmiiksi, mä sit saan aloittaa sen. Mä haen ne langan tosta ihan läheltä, että te näette. Ja mä nyt muistin, että mulla on uusi mikrofoni, mitä mä en muistanut laittaa. Että vähän niin kuin meni huonosti sen suhteen, mutta mä yritän muistaa sitten siihen seuraavan osion. Lankana tämmönen Hedgehog Fibersin tweedi, musta tweedi. Tätä on siis valkoista ja musta, ja sitten täällä on tämmöisiä erivärisiä tipluja. Niin tästä haluan tehdä sellaisen liivin kuin Alchemist. Ja mä voin laittaa tuohon sen kuvan, niin se on musta, silloin kun mä näin sen ekan kerran, niin mä olin silleen, että toi on todella kaunis, että mä haluan tehdä sen. Ja sitten mä, kun tilattiin Reginan kanssa tuolta Hedgehog Fibersilta Irlannista, niin sitten tilasin tätä siihen, niin mä uskon, että tämä toimii aika hyvin, koska se on semmoinen simppeli. Niin sitten niin tämä lanka pääsee oikeuksiinsa siinä. Että seuraavana mulla olisi niin kuin projektina, että mä tämän kakuutan ja rupean sitten ehkä teen mallitilkun tai sitten rupean suoraan neulomaan, en ole ihan varma. Mut joo, sellaiset on nyt nämä niin kuin lähiajan suunnitelmat. Mä en usko, että mä saan kovinkaan heti tehtyä seuraavaa, vaikka mulla on aina ajatuksia, että mä tekisin videoita enemmän. Oot varmaan joskus sit, ehkä toukokuussa, olisiko hyvä, jos yrittäisi sinne. Mutta tämä videohan jatkuu siis vielä, koska minä teen sen toisen osan siellä poikaystävän luona. Varmaan pitää kohta lähteä tekemään, että eihin tehdä ennen kuin se tulee töistä. No niin, nähdään ihan heti. Ippa. No niin, heipä ei. Täällä ollaan poikaystävän luona. Ja mä rupean heti nyt kertomaan näistä neuleista. Mulla on muistiinpanot täällä. Yritän etsiä, mitä mun piti puhua. Aloitetut. Joo, täällä on uusi aloitettu pieni työ, joka on vasta ihan tosi alussa. Tällainen. Eli tässä on nyt hanska tulossa, tollainen kämmekäs. Tämä on pohjavärinä tämä vihreä. Tämä on sukkalanka. Tällainen. Ja sitten tähän tulee sellaisia kissoja. Minä laitan tuohon kuvan. Niin mulla on täällä nyt tällaisia jämäpalluroita. Tällaisia. Ja tässä haluan nyt harjoitella sitten tekemään kirjoneuletta tällä pienellä pyöröpuikolla. Mä oon nyt jotenkin päättänyt, että mä haluan opetella tekemään tätä hommaa. Niin tämän verran on siis vaan aloittanut ihan tuossa yksi päivä. Mutta nämä langat on mulla ollut jo valmiina vaikka kuinka pitkään. Että sellainen se on. Herding Cats Kitten Mittens. En muista sitä suunnittelijaa, mutta laitan sen tuohon. Noin. Ja sitten täällä on mulla sellaisia, mitä mä oon aikaisemmin aloittanut ja näyttänyt. Ja näytän vaan, että on vähän edistynyt. Tässä on DRK Everyday Sock, Andrea Maurin sukka. Ja on siis jo kantapään verran edistynyt ja vähän ylikin. Tätä pitää eri väriä tehdä, kontrastiväriä tehdä vähän matkaa vielä ja sitten mä teen sen lopun tällä itsestään raidottuvalla. Ja
Joo, ei tästä nyt ole hirveästi sen enempää sanottavaa. Mä kokeilin mun jalkaan ja tää vaikutti tosi hyvän kokoiselta. Että niin, sellainen. Ja sitten on, täällä on tämmönen lapanen. En nyt muista minkä verran mä olin aikaisemmin tehnyt, mutta nämä tulee mun poikaystävän kaverille. Ja mä olin tehnyt tämän rannekohdan jälkeen jo, mutta sitten mä totesin, että se oli liian löysää se neulos, niin mä sitten purin sen ja otin pienemmät puikot, nyt on 325. Ja tässä on toi peukalon kiila jo tulossa. Mä en nyt ihan tiedä, miten tää nyt sitten käytännössä toimii, että onko tää ihan hyvä vai mitä. Mutta jospa tästä tulisi ihan käytettävä. Tää nyt on tosi tiukka tää kirjoneule tässä, mulla oli pienempi puikko. Että toivon, että se menee ihan hyvin. Jos ei mene, niin sitten pitää purkaa ja tehdä uudestaan. Mikä nyt ei huvittaisi, koska mä oon jo tätä purkanut ja tehnyt uudestaan monta kertaa monessa kohdassa. Niin toivon, että siitä tulee ihan hyvä. Se oli siis Martta kämmekäs. Se on semmoinen kämmekäs, siinä on se huppu päällä, eli tavallaan lapanen, mutta myös saa sormet paljaksi. Sitten on yksi kesäinen neule täällä vielä. Ja tää on mulla sitten kanssa Mulla on ihan ajatuspätkiä, mä en ole syönyt vielä mitään, mulla on ihan kauhean nälkä. Mutta halusin vaan kuvata nyt äkkiä, koska mun poikaystävä on ilmeisesti tulossa aiemmin tänään kotiin. Niin, että ehin. Joo, tässä on ollut viimeksi ja tämän verran on tehnyt. Eli tämä on Chrysler, siis Knitting for Oliven siitä kirjasta sellainen ohje. Ja Knitting for Oliven Pure Silk on tämä lanka. Ja tämä on ihan toistaiseksi nyt vaan mitään tätä kierrettyä joustinta neuloa pitkä pätkä. Ja sitten tähän tulee ehkä kavennuksia joo, ja tulee semmoiset kolmijutut. Mutta nyt mä laitan tänne merkin uuteen kohtaan ja toivottavasti mä oon sitten seuraavalla kerralla jo saanut tätä pitemmälle tai jopa valmiiksi. Vähän epäilyttää, mutta tämmönen tosi kesäinen, että jos on alkukesä on tosi kuuma, niin sittenhän se olisi kiva jo saada siihen valmiiksi. Nyt mä muistin tämän mikrofoninkin laittaa, mä testaan nyt. Tai olen semmoisia pieniä testivideoita jo ottanut, mutta testaan, että toimiiko se näin ihan tässä videossakin. Toivottavasti toimii. Ei mulla nyt varmaan tässä ollut sen. Olipas. Se mitä olen eniten täällä neulonut on vielä esittelemättä. Koska mulla on se sellainen peittoprojekti täällä, mikä on se mitä mä täällä nyt eniten neulon. Eli mä oon niitä saanut, niitä neliöitä valmiiksi. Eli tossa mulla on yksi puskva, tällainen peitto siis tulee. Mulla on toisen kassi, missä mulla on lankoja ja valmiita näitä neliöitä. Niin minäpäs nyt esittelen. Tää taisi olla jo viimeksi. Tällainen. Sitten on tällainen kulmapala. Sitten tällainen. Ja tällainen. Tässä nyt on vähän kävi hassusti, kun mulla loppu nämä keltaiset langat. Niin sitten mä sain Reginalta tällaista keltaista ja se on nyt eri värinen, mutta en mä tiedä haittaako se. Jos mä päätän, että se ei haittaa, niin sitten se ei haittaa. Mulla on vähän muutenkin ollut nyt noiden jämälankojen osalta sellaista, että on vähän ollut haastavaa.
Tämä on yksi valmis. Olikohan mulla tässäkin joku? Ei, kun tässä mulla riitti nämä kaikki lankat. Mut sit mulla on täällä tämä keskeneräinen ruutu. Niin. Huomaatte ehkä, mikä tuossa on erilainen. Nämä oli Reginalta saatuja Hedgehog Fibersin. En muista mikä se lanka oli, mutta se mulla on siitä loppu. Tai siis sitä jäi niin vähän, että mä en olisi saanut yhtä tämmöistä kolmio enää. Sitten mä olin saanut toisen semmoisen tämmöisen jämään Reginalta myös Hedgehog Fibersin. Niin sitten mä ajattelin, että no mä teen tämän yhden sakaran tällä erillä. Jos siitä tulee ihan pöljä, niin sitten mun pitää vaan tehdä yksi ylimääräinen tämmönen ja tästä tulee vaikka joku tyyny tai joku. Mutta jos se on mun mielestä ihan hauska, koska tavallaan se voisi toimia nyt kun mä tätä katon, niin sit mä teen tän loppuun ja tästä tulee tähän. Tai siis teen mä tän joka tapauksessa loppuun. Mutta mä en sitten tiedä, jos mun pitää tehdä useampi näitä, jos vaikka mun pitää tämänkin tilalle tehdä vielä uusi, koska toi on eri, toi keltainen, niin mulla saattaa loppua tää sininen lanka kesken, niin mun pitää sitten ostaa sitä lisää. Vaikka sitä on kyllä mielestäni aika paljon, mutta kyllä sitä kuluukin. Että tämän kun on saanut tehtyä tämän palan valmiiksi, niin sitten teen taas yhden kulmapalan tällaisesta Lucky Omen Yarnsin dekosta. Tämänkin mä oon saanut Reginalta, mutta tätä on niin paljon, että tässä ei siis ole kaikki. Täällä on toinen pallo vielä. Niin, näin paljon. Enää varmasti ihan hyvin riittää siihen sellaisen kulmatähteen. Ja sitten vaan pitää joka päivä neuloa peittoa, että se valmistuu sitten elokuun 8. päivään mennessä. Ja oon mä mielestäni ihan hyvin aikataulussa. En ole ihan joka päivä neulonut, mutta sitten välillä on neulonut 2 tai 3 palaa. Jos tuntuu, että on jäljessä, niin jospa se riitä. Nyt mun täytyy lähteä syömään jotain lounasta. Kello on jo kohta 2. Ja mä oon herännyt 6 tänään. Joten toivotan teille ihanaa kevään jatkoa ja nähdään sitten. Mä yritän toukokuussa tehdä videon, jos en ennen sitä. Ja jos ei Reginan kanssa tehdä jotain yhteisvideo ennen sitä, on ollut puhetta, mutta on vähän ollut kiireitä ja jaksamisen kanssa haasteita. Niin. Katsotaan. Mutta hyvää kevään jatkoa ja neulokaa ihania silmukoita ja niin edelleen. Heippa!